Kaikki näyttää jotenkin yksinäiseltä. Mitä sä höpötät? Kaikki ovet ja ikkunat on kiinni. Katso nyt. Se ei muu ole varmaan päivillä tai jotain. Se ei vastaa meidän tekstariin. Siihen, mikä me lähetettiin tuulimyllyn rinteeltä. Ei se mitään merkitse. Ovi on lukossa. Hei mummu, me tultiin takaisin. Mummu, herää. Joo. Me ollaan täällä. Kaikki on hyvin. Niin se ole siellä. Jos se on mennyt poimiin marjoja. En usko. Se ei vastaa kännykkään. Tai siis kuuntele itse. Numero on poissa käytöstä, että number is not available right now. Sama ruotsiksi. Siis häh? Mitä me tehdään? Meidän pitäisi soittaa Fabianille ja Anninalle, että tulee äkkiä tänne. Eikö hän ole kohta täällä muutenkin? Katsotaan nyt, onko Seimumu jättänyt viestin tai jotain. Mitä sä haet sen kiven alta? Tässä on varaa vain mökkiin. Mennään sisään. Omituinen haju. Niin kuin siellä rinteessä ja rannassa, missä oli siitepölyä vedessä. Tuossa lappu. Otatko sen tämän kaiken nauhalle? Jep. Mitä siinä lukee? Lue se ääneen, niin saadaan sekin muistikortille. Hei lapset. Lähdin käymään toisella puolella saarta. Minun pitäisi ehtiä takaisin kello 17, mutta älkää hätäilkö, vaikka ne olisikaan silloin täällä. Palaan viimeistään aamulla mökille. Fabian, muista varoa sutta. Älä mene suden kanssa mihinkään kahdestaan. Pysykää mökissä, älkääkä lähtekö minnekään ennen kuin olen palannut. Sä et lukenut viimeistä lausetta. Tea, toivottavasti et ole hukannut karttaa. Se on tärkeä. Mikä kartta? Mistä ihmeen sudesta tässä puhutaan? Tea, mikä kartta? No tämä! Eikö sä näyttänyt tätä aiemmin? Unohdin. Eikä se tuntunut tärkeältä. Sun puhelin soi. Aiot sä vastata? Joo, joo. Ai moi Annina. Mitä? Miten niin vaan pian lähti suolle? Ai Anniina soittelee nykyään sulle. Joo, me tullaan. Ai niin, mummi on kadonnut. Ei tää ole jokea. Se on lähtenyt johonkin. Ei, en mä osaa sanoa mitä sun pitäisi tehdä. Okei, tule tänne vaan. Odotetaan sua. Päätetään yhdessä sitten mitä me tehdään. Moi. Olet sä nykyään Anniinan kanssa? Miten niin? Mä en käsitä. Mitäs siinä? Vapaa maa. Tajuatko sä, että tää kartta voi ottaa meitä selvittämään saaren arvoitukset? Tai ainakin osan niistä, jos me vaan osataan tulkita sitä. Fabianillakin oli joku kartta, mä muistan. Fabian haluaa pärjätä yksin. Se on väärä tapa tehdä asioita. Miksi se halunnut puhua meille, mitä sillä oli mielessä? No eikä se luuli, että me naurattaisi sille. Niin kuin me naurettiin niille se vanhalle kirjoille. No, ehkä se oli tyhmää. Toivottavasti Annina tulee pian. Ja se ja mummo. Luuletko se teidän näkemä mies oli se susi? Toivottavasti ei, koska muuten Fabian on kusessa. Mitä sä teet? Laitan kahvia. Tästä voi tulla pitkä päivä ja ilta, niin me tarvitaan energiaa. Hei, täällä on kaurahiutaleita. Tehdään puuroa, jos tulee äkkiä pitää mahan täynnä kauan. Sä koettelet nyt ruokaa. Mikä friikki säkin olet? Ihminen on biokemiallinen kokonaisuus, joka tarvii säännöllistä ravintoa, lepoa, nesteytystä ja muuta huoltoa. Muuten se ei toimi kunnolla. Sä kuulostat ihan Fabianilta. Miten sä meet? Peterson! Käyn HUSissa. Se kuuluu siihen kohtaan. Muuta huoltoa. Nähdään kohta. Pöhkö.